Moi Alisa, mitä sä teet? Pestään äänipöytää. Mikä on sun lempparisana, minkä opit leffakoulussa? Voila. Sä opiskelet crossmediaa. Pystytkö sanoa, mitä se oikein on, kolmella sanalla? Kirjoittamista, tarinankerrontaa ja kauheasti deadlineja. Mikä on ollut stressaavinta crossmedia-opinnoissa? No ne deadlineit. Entäs paras vinkki breikille? Ota iisisti. Crossmedia-opiskelijan päivä, maks kolmella sanalla. Pitkiä päiviä ensinnäkin, kauheasti kahvia ja luovaa ajattelua. Mikä on ollut siistein muista opiskeluajalta tähän mennessä? No varmaan kaikki hommat mediumin kanssa. Entäs parhaiten mieleen jäänyt heitto luennoitsijalta? Stay neutral. Jos sä et opiskelisi crossmediaa, mitä sä opiskelisit? Varmaan jotain muuta luovaa. Entäs mikä on ollut kaikista inspiroivin crossmedia-prokkis, minkä oot nähnyt? Star Wars.